No niin. Tunti loppui. Kiitos kaikille. Annasa, jäätkö sinä hetkeksi? Ei. Tiina, voinko minä kysyä sinulta jotain? Se on tärkeä asia. Tietenkin. Mistä on kyse? Onko kaikki hyvin? Kyllä, kaikki on hyvin. Mutta en tiedä, miten se sanotaan suomeksi. Roosa, hän sai töitä. Pedro, hän hakee töitä. Ja minä en tee mitään. En tiedä, miten haetaan töitä Suomessa. Ei yhtään mitään. Ahaa, ymmärrän. Se on ihan normaali tilanne, Anna. Monet ulkomaalaiset tuntevat samoin. Suomessa työnhaku on erilaista kuin Saksassa. Työnhaku. Mitä se tarkoittaa? Työnhaku tarkoittaa, että etsit töitä. Työ on työ ja haku tarkoittaa etsimistä tai hakemista. Työn haku. Se on yhdyssana. Työnhaku. Okei. Ja miten se tehdään täällä? Ensimmäinen asia. Sinun pitää tietää, mistä töitä löytää. Suomessa on muutama tärkeä nettisivu. Ensimmäinen on Työmarkkinatori. Se on valtion sivusto. Siellä on paljon ilmoituksia ja se on ilmainen. Työmarkkinatori. Okei. Toinen on Duunitori. Se on erittäin suosittu. Siellä on paljon avoimia paikkoja. Ja kolmas, LinkedIn. Se on sama kuin muualla maailmassa, mutta myös täällä käytetään sitä. Ja voiko sieltä löytää tavallisia töitä, ei vain hienoja töitä? Kyllä, Anna. Myös kassatyötä, siivoojia, tarjoilijoita, varastotyöntekijöitä, kaikkea. Mutta kuule, on myös toinen asia, jota moni ei tiedä. Suomessa on paljon töitä, joita ei koskaan ilmoiteta nettisivuilla. Sille on oma sana. Piilotyöpaikka. Piilotyöpaikka. Mikä se on? Piilo tarkoittaa, että se on piilossa. Ei näy missään helposti. Piilotyöpaikka on työ, jota et löydä netistä, vaikka etsisit. Usein sen saa selville vain kysymällä ja juttelemalla. Tuttujen kautta. Verkostoitumalla. Verkostoitumalla. Tarkoitatko tutut opiskelukaverit sen kaltaisia? Juuri niin. Sanotaan, että tosi moni työpaikka ei koskaan näy missään ilmoituksissa. Siksi LinkedIn ei ole vain työnhakusivusto. Se on myös paikka, missä tutustutaan ihmisiin ja rakennetaan verkostoa. Tutut ja kontaktit ovat tärkeitä. En tiennyt sitä. Se on iso asia. Nyt tiedät. Mutta nyt. K-Market on julkinen ilmoitus. Se on hyvä paikka aloittaa. Ensin pitää tehdä CV. CV. Ansioluettelo. Juuri niin. Suomessa sanotaan CV tai ansioluettelo. Molemmat ovat oikein. Ja Anna, CV pitää kirjoittaa suomeksi. Suomeksi. Koko CV. Suomeksi. Kyllä. Jos haet suomalaiseen yritykseen, CV on suomeksi. Tai ainakin osittain. Voi ei. Mutta
minun suomeni ei ole niin hyvä. Kirjoitan vielä hitaasti. Teen paljon virheitä. Anna. Sinä osaat jo paljon. Ja Suomessa ei odoteta täydellisyyttä ulkomaalaiselta hakijalta. He katsovat, että sinulla on perusteet. Suomen kielen perusteet. Suomen kielen perusteet. Juuri niin. Ja katso, sinun ei tarvitse hakea heti korkeatasoista työtä. Voit hakea ensin osa-aikatyötä. Osa-aikatyö. Mikä se on? Osa-aika tarkoittaa, että et tee töitä joka päivä koko päivää. Esimerkiksi 3 tai 4 tuntia päivässä. Tai vain viikonloppuisin. Se on hyvä alku, kun opiskelee samaan aikaan. Ahaa, se kuulostaa paremmalta. Entä mitä on harjoittelu? Kuulin sen sanan ennen. Hyvä kysymys. Harjoittelu on kuin työ, mutta aloittelijalle. Esimerkiksi opiskelija tekee harjoittelun yrityksessä. Oppii siellä. Joskus se on palkallista, joskus ei. Mutta saa kokemusta. Harjoittelu. Selvä. Kokemus. Se on tärkeää. Anna, katso. Löysin juuri tässä tämä ilmoitus. K-Market Kalliossa. Ihan sinun kodin lähellä. He hakevat osa-aikaista myyjää. Kassatyötä. Kassatyö. Se tarkoittaa kassan takana työskentelemistä. Kyllä. Ja myyjä tarkoittaa, että myyt asioita. Autat asiakkaita. Laitat hyllyt täyteen. Se on monipuolinen työ. Hakuaika päättyy 3 päivän päästä. 3 päivän päästä. Kyllä. Siksi sinun pitää aloittaa tänä iltana. Ville osaa auttaa sinua CV:n kanssa. Hänellä on suomalainen tausta. Hän tietää, miten se tehdään. Ville. Kyllä. Hän on hyvä CV:ssä. En tiedä. Mutta hän on suomalainen. Se auttaa. Anna, sinä osaat suomea jo tarpeeksi tähän. Rohkeasti vain. Kiitos, Tiina. Hei, mitä sinä teet? Sinulla on vakava ilme. Hei, Ville. Tiina sanoi tänään, että minun pitää hakea töitä. Löysin tämän. K-Market, täällä lähellä. Osa-aikainen myyjä. Hakuaika päättyy 3 päivän päästä. Kassatyö, asiakaspalvelu, hyllytys. Kato, tää on hyvä ilmoitus. Tämä sopii sinulle täydellisesti. Sopii, mutta Ville, minulla ei ole CV:tä, ei suomeksi. En tiedä, miten se tehdään. Selvä, tehdään yhdessä. Ei se ole niin vaikea, lupaan. Avataan uusi asiakirja. Onko sinulla Word vai Google Docs? Google Docs. Tässä. Hyvä. Ensimmäinen osa on aina yhteystiedot. Yhteystiedot tarkoittaa nimi, osoite, puhelinnumero, sähköposti. Kirjoita ne tähän ensin. Anna Herman, Agrikulan katu. Ville, miten kirjoitetaan Agrikulan katu suomeksi?
A, G, R, I, C, O, L, A, N, K, A, T, U. 5B 20. Helsinki. Agrikolan katu 5B 20 Helsinki. Ja postinumero on 00530. Onko oikein? Täydellinen. Seuraava osa on koulutus. Koulutus. Koulutus tarkoittaa, missä olet opiskellut. Koulu, yliopisto. Se on koulutus. Ahaa, kuten olen opiskelija Berliinin yliopistossa. Melkein. Kirjoitan näin. Yliopisto-opiskelija, Berliinin vapaa yliopisto, 2023, nykyinen. Ja lisää tänne myös Helsingin aikuisopisto, suomen kielen kurssi. Saisinko laittaa sen CV:hen? Kyllä, ehdottomasti. Se näyttää, että opettelet suomea aktiivisesti. Työnantaja arvostaa sitä. Okei, selvä. Mitä seuraavaksi? Seuraava on kielitaito. Kielitaito tarkoittaa, mitä kieliä osaat. Saksa on äidinkieli. Englanti on hyvä. Miten sanotaan erittäin hyvä suomeksi? Erinomainen. Se tarkoittaa enemmän kuin hyvä. Se on paras taso. Erinomainen. Ja suomi on perusteet. Kirjoita perustaidot. Se on hieman parempi ilmaisu kirjallisessa tekstissä. Perustaidot. Okei. Seuraava. Kokemus. Anna, oletko koskaan ollut töissä? Kyllä. Berliinissä. Kahvilassa. 2 vuoden ajan. Kassatyötä ja asiakaspalvelua. Loistava. Se on täydellinen kokemus tähän työhön. Kirjoita kahvila-apulainen Berliini 2022–2023. Ja tehtävät: kassatyö, asiakaspalvelu, kahvin valmistaminen. Okei. Tämä alkaa näyttää hyvältä. Kyllä, mutta tarvitaan vielä yksi asia. Hakemuskirje. Hakemuskirje. Mikä se on? Hakemus tarkoittaa hakemista. Kirje tarkoittaa kirjettä. Hakemuskirje on teksti, jossa kerrot, miksi haet tätä työtä. Persoonallisempi kuin CV. Ja yksi tärkeä asia. Tämä kirje kirjoitetaan vain K-Marketille, ei yleisesti. Älä koskaan lähetä täsmälleen samaa hakemuskirjettä eri paikkoihin. Miksi ei? Koska työnantajat huomaavat sen heti. Jos kirjeessä ei mainita yrityksen nimeä tai sen erityisiä piirteitä, se näyttää laiskalta. Se sanoo, en välitä juuri teistä. Ja silloin se menee roskakoriin. Ahaa. Selvä. Tämä on vain K-Marketille. Ville, tämä on niin paljon. Anna. Sen ei tarvitse olla pitkä. 3 tai 4 lausetta riittää. Minä autan. Aloitetaan näin. Hei, kirjoita se. Hei. Vain hei. Ei hyvä rekrytoija tai jotain virallisempaa? K-Market on kauppa, ei pankki. Hei on täysin normaali. Yksinkertainen on parempi. Ja uusi rivi. Okei. Mitä sitten? Haen osa-aikaisen myyjän paikkaa K-Marketista. Kirjoitit osoitteen. Kallio. Haen osa-aikaisen myyjän paikkaa K-Marketista Kalliossa. Onko se oikein? Täydellinen. Jatka. Opiskelen suomen kieltä Helsingin aikuisopistossa. Okei.
Opiskelen suomen kieltä Helsingin aikuisopistossa. Joo. Mitä lisätään? Kerro kokemuksesta. Lyhyesti. Omin sanoin, Anna. Sinä osaat. Minulla on kokemusta kassatyöstä Berliinin kahvilasta. Onko se hyvä? Melkein. Mutta lisää pieni selitys. Millainen kahvila se oli? Suomalaiset työnantajat eivät välttämättä tunne saksalaisia yrityksiä. Jos sinä kirjoitat vain Berliinin kahvila, he eivät tiedä, oliko se pieni hiljainen paikka vai suuri vilkas kahvila. Anna heille konteksti. Ahaa. Minulla on kokemusta kassatyöstä ja asiakaspalvelusta vilkkaassa kahvilassa Berliinin keskustassa. Parempi. Paljon parempi. Nyt he näkevät, millainen paikka se oli. Lisää vielä yksi lause. Miksi haluat tämän työn? Koska haluan käyttää suomea oikeassa elämässä ja haluan olla itsenäinen. Kirjoita se. Juuri niin kuin sanoit. Haluan käyttää suomen kieltä oikeassa työssä ja olla itsenäinen. Ville, tässä on virhe. Missä? Tässä. Kirjoitin K-marketissa, mutta pitää olla K-marketista, koska haen tarvitsee mistä muodon. Eikö? Anna. Se oli erittäin hyvä huomio. Olet oikeassa. Haen paikkaa mistä? K-marketista. Korjattu. Mitä jos he eivät pidä minusta? Mitä jos suomeni on liian huono? Mitä jos he soittavat ja minä en ymmärrä mitään? Anna. Jos et lähetä, vastausta ei varmasti tule. Jos lähetät, ehkä tulee. Paina nyt. Okei. Lähetetty. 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 Voi ei. Voi ei, voi ei, voi ei. Hyvin tehty, Anna. Oikeasti. Olet rohkea. Rohkea vai tyhmä? Molemmat. Se on sama asia Suomessa.